Jousiampuja Antti Tekoniemi. Tekoniemi aloitti jousiammunnan rankinkierroksen lupavasti ja oli kuuden nuolen jälkeen toisena. Lopputuloksissa hän oli 41. tuloksella 6-5-6. Kaikki rankinkierroksen ampujat selviytyivät ensi tiistain pudotuskierrokselle. Tekoniemen vastustaja on taiwanilainen Yuzhuan Tai, joka oli tänään 24. Tavoitteet on edelleenkin nauttia ammunnasta ja silloin kun keskittyy tekemiseen, niin se tuloskin on yleensä semmoista, joka mahdollistaa sen menestyksen. Et ihan tosi hyvällä fiiliksellä lähden, kaikki toimii, jousi on ihan unelmakunnossa ja mieskin toimii ja tästä mennään otteluja kohti.